Hei, tää auto on varastanut kaikki kakat kaupungissa. Se on käynyt jokaisen viemärin läpi. Jokaisen... Ai, se on otettukin. Ei kun Vena... Ei. Kato siellä, se kruisailee tuolla. Kakka. Ui jumaa, se pieras niin kova, että poliisi kuoli. Tässä on kaikki kakka varasta. Joka ikinä kunnissa. Tässä on meidän supersankarit. 200 kakkaa ja 100 kakkaa. Mitä enemmän vieroja sä oikeat. Mä oon opening. Pii, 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 pii. Niin mitä mä opening, idiot. Eikö mennä? Mä päivän riimää, mishpidik vabaa. Taikotetsu! Parnapi! Hyi saatana! Disgusting! I hate that woman. Tylsä! Voi ismingä, Amerikka mies.